No niin. Pää on niin vähän edistelty Fergusonia ja se on takaisin renkkaillaan ja tuota. Sillähän nyt ihan ensimmäisenä on tämä keskitappi. Se on uusattu. Ja sitten siihen on pantu uudet puslat tuohon. Onpa aika häikäisevä lamppu. Uudet puslat tuohon ja se on appiukko on vannoutunut verkumies, niin sen mulle vinkkasikin, että siihen mahtuu kahdelle puolelle. Elikkä siinä on tällä puolella ja tällä puolella uudet puslat, eli tuplapuslat suomeksi sanottuna. Ja siitä aivan eri jämy tuli, että ei enää lotkase ja hötkäse. Ja nuo on uusittu pultit, nuo tuossa tietysti, ja sillä on uusi Campura Stefa. Se oli se entinen, se oli aivan kivikova koppura. Toivotaan, että se tuolla tokenee. Paljon se oli kyllä sotkinut, kyllä mä melko paksusti öljyä. Sieltä otin tässä semmoista röhmää. Ja sitten on tietysti näitä vesiletkuja. Vesiletkuja uusittu kaikki tässä, kun se on niin kätevä. Ja uusi lämpömittari on. Löytyy vielä tuommoista vähän perinteisemmän näköistä. Ja tosiaan siirtopumppu. Tuo on nyt uusi. Koitin sen asentaakin silleen, että se ei menisi laippamutkille. Hioin tuon pohjan puhtaaksi ja sillä lailla. Ja mitäs muuta tässä on touhuttu? Niin. Tuossa ajattelin, että kerran 60 vuoteen varmasti niin pujotin tuon öljypohjaa alta tämän imusiivilän pois. Tämähän on nyt se, mistä moottori immee öljynsä. Tämähän oli aivan semmosessa liejussa. Pikkusen on kiveenkin ajettu joskus. Tai ei aiheuta toimenpiteitä, kun se ei ole vuotanutkaan. Puhistin tuon ja siihen olisi uusi tiiviste. Mikä laittaa, pitää nyt vain antaa kaikessa rauhassa sen valua tuo öljypohjan kaikesta ryönästä puhtaaksi. Ei oltu kyllä aivan viime hetkeen vaihdettu öljyjä. Ja kerttyhän sitä pikiä. Tämmöiset rattoritkin niin monesti ne on sillä, että ne on jossakin mummulan pihalla seissoo ja niistä huolehita hirviästi. Saatetaan nyt kahtua, että on öljyä, mutta tämmöiset huoltohommat niin tahtovat jäädä vähiin. Mutta kunhan nyt saa nämä hommat tästä alta pois ja kassaan päin. Uutta öljyä ja suojatinta joka tuuttiin ja uudet nesteet laitetaan ja tosiaan kaikki vesilet kun hommat uusia. Kyllähän se siitä alas sitten pöräjämmään. Vesipumppu oli tosi hyvän tuntuneen, se pyörii silleen sopivan tahkiasti ja siinä on ei yhtään väliä. Se on oletettavasti ihan kunnossa. Tämmöstä tässä nyt edistynyt pikkuhiljaa, saa nämä sottasimmat öljyhommat alta pois ja pääsee vähän uusiin päin kassaamaan sitä, niin se on aina paljon mukavempaa.